Terve. Voinko olla jotenkin avuksi sulle? No joo, mä etin sellaista vehjettä, millä sais niinku itsensä kuntoon. Hyvä homma. Hei, niin onks nää pelit miten sulle tuttuja entuudestaan? No on ne. Mulla on semmonen vanha romu tuo olkkarin nurkassa, eikä sitä oikein kehtaa kellekään näyttääkään. Tarvis vähän uudemman. Say no more. Hei, nää tiedot riittää mulle. Me tehdään nyt sillä tavalla, että mä katon sulle täältä jonkun näppärän vekottimen. Ja kun sä meet kotiin, niin sä heität säälimättä sen vanhan pellolle. Eiks on näin? Hyvältä kuulostaa. Niin onko koolla väliä? No joo, mahdollisimman pieni. Okei, no sit se on japsi. Ai jaa, kun mä kyllä ajattelin ihan kotimaisella lähtee. No kotimainen ja pieni, se on kyllä aika helppo. Varmaan aika yksinkertainen, eikö saa joo, olla? Joo. Niin. Hei, mulla on hyvä jumppapallo! Pallo. Tää on kotimaista laatua ja tää on hirveän yksinkertainen. Mä voin näyttää sulle tähän jotain muutamia ihan perusliikkeitä. Patja. Eli ihan tähän mennään normaalisti tähän päälle ja lähdetään pompottelemaan. Ottaa tosi hyvin siis just täältä niinku pakaroista alaspäin kaikkiin lihaksiin. Noin. Sitten tähän voi mennä myös toisinpäin. Se tekee tietysti mukavaa vaihtelua reeniin ja tähän saa sitten kädet kätevästi. Eihän sitä vaan putoa. Ei, ja jos on niin huonot keskivartalolihakset, niin täältä saa tämmösen tuen tähän. Tää on ihana, mulla on itellä tää sama. Jotenkin pallo. Vähän tuntuu liian monimutkaiselta. Niin joo, et vielä vähän yksinkertaisempaa. Joo, pom. No hei, on mulla yksi. Se ei kyllä ole kotimainen, mutta nyt lähtisin vähän tinkiin valmistusmaasta. Joo. Stikki! Tää on ihana. Sä voit ihan testaa sitä. Ai ite? Hyppäät stikkiin vaan ja annat vehkeen viedä. Hyppää vaan. Siellä onkin telineet, niin... Noin! Tää lähtikin jo liikkeelle. Se lähtee heti ja tää on sillai kiva, että sun ei ite tarvitse tehdä yhtään mitään. Joo. Tää alkoi heti tuntuu. Niin, eiks tunnu pakaroissa? Tuntuu joo. Ja jos haluat vähän vastusta, niin meet seinää vasten. No joo, tää tuntuu taas ihan eri paikassa. No tää tuntuu ihan eri paikassa. Sitten se myös keinuu. Eiks se oo hassu? On aivan ihana. Ja hei maltatko vielä hetkeksi tulla pois? Maltatko? Noin. Sitten tässä on myös sisäänrakennettu vibraattori. Pyörittää 40 000 kertaa minuutissa. Se on selluliitti huomenna sorom no. Istu vaan. Tähän. Tulkaa vähän tänne päin, niin mun ei tarvitse huutaa. Istu vaan. Siihen niin. Ja aivan ihana, tää on sillai kätevä. Tee joulutorttuja, leikin lasten kanssa, kirjoita mummolle, tee läks, mitä vaan. Ai tää seuraa ihan. Se on ihana ja voit ottaa töihinkin mukaan, toi on sen verran huomaamaton. Ihan mieletön. Ihana, ja kato se vibra voi siirtää ihan mihin sitä tärinää nyt haluaa. Joo, tää tuntuu tosi niin, mulla on itellä sama ja äitillä kans. Joo. Onks tää ihan hirveen kallis? No hyvä tavarahan maksaa aina, millä tahansa markkinoilla. Niin, en mä oikein. Vitsi. Hei, mä laitan sulle siihen vielä automaattiimurin kylkiäisinä. Ois joo semmonenkin lisälaite. Niin. No toi kyllä. Hitsi, pitäisikö mun kumminkin soittaa mun miehelle ja kysyä? No joo, mut kato, tässä on semmonenkin hyvä puoli, että jos mies ei innostu, niin tää luikahtaa komeroon piiloon niin, että et huomaakaan. Noin. Ai se meni se. Kyllä, mulla on itsellä sama. Perkele! Ne. Pitäisikö sitä kerrankin repästä? No siinä se on oikee puhe, niin ja se on sun onneks olko me hakeen stikkis nyt ja äkkiä oli meinaan viimeinen kappale. Mut hei, ei hätää. Mä sain just korvaan viestiä. Joo, paviljongin alakertaan on tullut, no ainakin on palloa ja stikkiä löytyy hei ja niitä voi sitten tämän kapareen jälkeen käydä testailemaan vaikka vessoissa. Tai lähtee johonkin hotellihuoneisiin. Kyllä niitä voi palautella, jos ei tykkää. Hei, oikealla välineellä kotikuntoon ja pääsee ihan tosta noin vaan nautinnon huipulle. Se on moikka moi!